Ja näin, tervetuloa seuraamaan Final Fantasy 8 pelaamista, Sormutalle morjesta. Ja viimeksi me jäätiin sellaisiin tunnelmiin, että Kalbeit ja Valamp on jonkinlaisen mission meille antanut, jonkinlainen tehtävä, johon me tarvitaan tarkka ampuja, joten Squall, minkälainen tää tehtävä on? Niin. Meidän seuraava tehtävämme ei ole tavallinen missio. Se on tullut käsky suoraan Valampin ja Kalbeidia Gardenista. Meidän täytyy salamurhata Velotar. Mitä? Täh! Ei koi! Meidän pitää ampua hänet kaukaa, huomaamatta, ja Kinneas toimii meidän tarkkaampujana. Ja meidän pitää antaa Kinneakselle täysi tukemme. Mutta jos tarkkaampuja epäonnistuu tehtävässä, meidän täytyy hyökätä pää edellä. Kiitoksia supportista. Mä en ikinä miss sun targetia, baby. Eliminoikaa, Velotar. Se on meidän tehtävämme. Me menemme Delingin. Me menemme Kalbeidian pääkaupunkiin, Delingiin. Jossa Velotarkin on. Siellä General Carraway, generaali Carraway tulee ja antaa meille tarkemmat ohjeet. Aletaan mennä! Okei, vaan että sellainen missio tulonsa. No niin, baby. Meidän pitää tehdä kaksi ryhmää, että päästään Delingiin. Ja tässä olisi minun idea. Yeah. Miltä näyttää, baby? Ihan sama. Tuo ei kelpaa. No siis. Muuten ihan hyvä, mutta mä haluaisin tutustua mahdollisesti jonkinlaisessa random taistelussa vastaavassa, mikä nyt tuleekaan, niin paremmin sitten tähän Irvine Kinneakseen, joten That's no good. Tuo ei kelepa. That's not good enough! Minä päätän. Ja otetaan tosiaan Squall. Squall tuonne vaikka. Irvine sitten tänne. Tänne. No, Irvine. Get you out of here. Ja kukas me tähän otettais? Otettaisko me niinku Rinoa, level 11 vai Kuistis, level 10? Kuistiksella on vähän se huonossa hapeessa. No ei se mitään. Selfie ei ainakaan tule. Poikapoppoilla ei vihtis oikein lähtä. Ja tavallaanhan minä ottaisin Kuistiksen sekä Rinoan Squallin kanssa, mutta otetaan nyt vähäksi aikaa Irvine. Päästään kahtoon, minkälainen tyyppi on kyseessä. Joo, baby. Otetaan täältä vaikka Kuistis. Ja sitten meillä taitaa tulla pieni tutoriali. Näin on hyvä. Erittäin hyvä, herra leader. Joo, aivan tutoriali tulee, että jos haluaa vaihtaa partimempereitä ryhmän jäseniä, niin miten se tapahtuu suht helposti. Ja tämähän me nyt oikeastaan ollaan jo nähty, miten me ollaan tehty. Elikkä switch members, vaihda ryhmän jäseniä. Miten se toimii? Sillä, että otetaan omasta ryhmästä joku pois ja otetaan tuolta reservistä joku. Fancy now. Joo, ei siinäkään tarvitse suurempaa tutoriaalia minun mielestäni, joo. Ja se onnistuu savepointeilla maailmankartalla, jonne näköjään mentiin nyt automaattisesti tänne maailmankartalle. Ja no tässä nyt tuotani on pari asiaa offscreenina, jotka hoitaa nimittäin junctionit laittaa kohdilleen ja yhden perhanan kortin metsästys, joten me mennään heti takaisin Kalbeidiaan. Ja ruvetaan metsästää sitä yhtä korttia, koska minä tiedän, että se on mahdollista myös täältä saada. Ja minä en herra jestas luovuta ennen kuin minä sen kortin täältä saan. Joten tässä saattaa mennä. No, menee niin kauan kuin menee, mutta palataan ihan kohta takaisin asiaan, kun me ollaan löydetty yksi kortti, jonka meikäläinen tosiaan haluaa. Joten eikä siinä, ruvetaan grindaamaan. No niin, vihdoin ja perhannan viimeisen kortti tuli, nimittäin. Ja mä pääsin nyt kahtoo, minkälainen se kortti oli, joka on minulle aiheuttanut harmaita hyksiä niin paljon, että minä olen nähtävästi valmis menemään vanhain kottiin. Siellä se on, Elastoid. Tuo perhanan kortti, tuo yksi kirottu perhanan kortti. Vihdoin ja viimeis on meillä taskussa. Joten Ability. Card Mod. Ja täällä on kauhujasti kyllä muitakin kortteja, joten eikä siinä ruveta tekemään näistä korteista vaikka ja minkälaisia tavaroita. Mesmerized Blade, Arctic Wind,
Share Feather. Ah, näitä oli lisää. Okei, no niin. Dragon Fin. Magic Stone ja 2. Hyvä. Ne tossa menikin tavallaan, no, mä nyt sanoisin, että hukkaa, mutta muistaakseni 2han taisi mennä siihen Kuistiksen aseen upgradeaukseen. Sitten Northwind. Jeff's Knife, no, no, sama katso. Sitten One Will Refine into Windmill. Ah, meillä on Harvest Wormeakin tullut 2. No herranen aikaisentä. Sitten pommi tullu. Litsi tullu. Mitä? Turtapod. Ah, niin tuo, tuo yksi puuttuu vielä tuosta. Ja sitten One Will Refine into One Steel Motherfucking Pipe. Nyt se tuli. Ja sitten jotain fastammoa. Ah, mä tiedän jotain randomia. 10 Will Refine into Inferno Fang Ruby Dragon. Holy shit. Barrier, joo. Red Fang. Täällä on niinku huomaa taas sen hirviästi korttipelejä nähtävästi tulossa vastaisuudessa, jossa pidetään nämä kortit pidetään niinku silmällä, että milloin tulee Ruby Dragoneita 9 kappaletta vielä tarvii. Holy shit! Niin se olisi tehty jonkun Inferno Fangin ja sitten katsotaan mitä sillä tekee. Mutta, pystyttäisikö mitään vielä tuuleja tekee? Noita. Steel Pipeista voisi tehdä Aura Stone, mutta arvaa teenkö! No deal! Refine status recovery medicine from an item. Ja mä kahtoon pystyttäisikö me mitään tekee. Silence Powderista pystyttäis tekee 3 Echo Screensia, okei. Elikkä Echo Screen on semmonen heitettävä tavara, joka parantaa silencin. Juu. Holy Waters, joo. Soft, joo. Remedyä, aivan 7 remedyä. Eiku 5 will refine into 1 remedy. Okei, sen takia niitä tarvitti niin hirviästi niitä forbidden. Oliko se forbidden? Joo, taisi olla. Niitä vihollisia kuitenkin, niitä kortteja. Antidoteja, joo. Eyedropsia, joo. No ei kyllä ruveta mitään muutakaan. Time. Life Recovery Magic. Mitäs me täältä saatais tehtyä? Tentistä saatais tehtyä 10 kurakaa. Holy shit! No ei kuitenkaan ruveta niitä tekemään. Okei. Okay. Zombies. Kuras. Sitten on. Mesmerize Bladeista saatais tehtyä Regenia. Magia. Regenia muistaakseni ihan tässä hetken päästä kyllä pitäis muutenkin ruveta saamaan. Muista missä kohtaa, mutta joltakin viholliselta drabattua. Saw Blade 10 Deaths. Nice. Deathkin on yksi semmonen, no... Silläkin voi rikkoa tämän pelin, jos haluaa. Minä en halua. Minä voin kyllä näyttää sen keinon. En mä oo ihan varma, haluanko mä sitä näyttää? No mä mietin sitten, kun se on ajankohtaista. Varmaan siellä muutama niinku heti napsautti sormita. Ahaa, minä tiiän tämä homma. Ja niin, ikävä kyllä minäkin, mutta... No joo. Katotaan nyt. Niin, me pystyttäis tekemään lisää Blitzabaakin tätä. Arctic Wind ja Blizzara. No, hetkinen. Me saadaan maksimiin nyt nuo... vettä. Onko Irvinellä vettä? Irvinellä ei oo vettä. Annetaan Irvinelle vettä. Sitten annetaan selfieillekin vielä vettä. Nyt on kaikilla vettä. Sitten on vielä yksi vesiämpäri tuossa valamina, jos joku haluaa vettä. Blitzaga. Kenellä ne oli? Selvi, okei. Okay. Onko niitä nyt 60? Onko niitä nyt 90 yhteensä? No ihan varma. Hetkinen. Blitzaga. Ei, tuohon ei tuhlata Magic Stoneja. Niillä tehdään kyllä paljon muutakin sitten. Joo. No, mutta... hetkinen, mulla ei ole vielä Fire Magic Refineria ihmekkään, koska minä en pystynyt niistä bombeista, kun sai bomba fragment olisiko ollut. Niin pysty vielä mitään tekemään, koska tuo ei ole täynnä. Mutta tosiaan, nyt kun meillä on se Steel Pipe, niin mitä me seuraavana tehdään? Me skipataan tästä helkkarimoista kyytiä nimittäin takaisin tonne... mikäs se paikkakunta nyt taas olikaan? Timberiin. Niin joo. Me mennään tästä nyt takaisin Timberiin ja mennään tosiaan upgradeaamaan vähän se asseita. Haetaan Squallille ainakin uusi Gunblade. Ja katsotaan mitä kaikkea muuta me siellä pystyttäis tekemään. Mutta joo, palataan Timberissä takaisin asiaan. Vielä. Vielä. Junction Magic. No, Blizzard. 80% kyllä. Sitähän minäkin, että toisen asteen... hyökkäystaijat niinku Blizzard, Blitzaga, niin Blizzara on toisen asteen, niin se antaa maksimissaan 80%, jos on 100 kappaletta, eikö se olekin 100 kappaletta? Joo, kyllä.
Blizzard, 100 kappaletta, niin 80%. Eli kaikereen mukaan sillä on Blizzaga! Eli viimeisen tason hyökkäystaika, jäätaika, niin sehän antaa silloin 100%. Right, miksi? Luultavasti ainakin, kun tarkistetaan sitten myöhemmin, jos asia pitää paikkansa. Joo, mutta nyt takaisin Timberia kohti. Ihan tommonen pikainen... nippelitieto, nappulotrivia. Let's go! Joo, no niin, nyt ollaan täällä Timberissä. Vihdoin ja viimein. Ja tosiaan... Mennään kahtoo weapons! Ja täältä ensimmäisenä Squallille Short Trigger! Strength nousee 56 ja no ei se mitään uskomatonta näytä vielä tällä hetkellä ole, mutta onhan tuokin hieno ase, uusi upgrade saa ja vihdoin ja pitkästä aikaa, vihdoin ja viimein, joten yes. Sitten seuraavaan tarvitaankin muutama Mesmerize Blade ja ruoja meillä on kyllä tarpeeksi. Tähänkin meillä on tarpeeksi niinku kaikkia muuta sitten paitsi ruoja, eli niitä ruoja pitää vielä 6 kappaletta, ei 4, minä laskin väärin. Niin 6 kappaletta vielä ruuveja tarvitaan, niin sitten ei ainakaan lopu, että saa jää Flamesaber. No, mutta Cutting Triggeria vielä odotellaan, että saa jää muutama Mesmerize Blade. Ja hetkinen, mistäköhän tyypistä niitä nyt sitten taas sae? Hetkonen... Ei muista, pitää ne tarkistaa asia. Jos ei satu muistamaan. Tosiaan Sellillehän onkin jo Maverick päivitettynä. Maverick! Sitten Irva Arvon Kimmels. Tänne tarvittais Valiant silloin niin tavallisesti tuo aseena. Ja tänne tarvittais myöskin Steel Pipe! Well the fuck! Pump fragmentteja on, ruuvejakin on. Joo, no sitä ei vielä ruveta siis päivittelee. Entäväs Sling Tail? Sharp Spike, joo löytyy. Ja Magic Stone ja oh damn! Ouch! Hetkinen, eiks tää ole jo? Eikä ole. Rinoa. Rinoalle. Saatas... Valkyria. Ja siis mitä mä kahtoin, onhan meillä tää Slaying Tail. On, se on laitettu jo. Mutta siis Rinoalle, mä en oo ihan varma pitäisikö Valkyria. Siihen tarvittee noita Magic Stoneja, se on vähän se... Vähän kiikun kaaku, että haluaako käyttää. Ja jossain vaiheessa meillä on näköjään tullut lisää money! Monkil! Ja selfielle, no, sitähän myös harkits. Rising Sun! Oi, että hienon kuulonen nimi aseissa, herran jestas. Mutta me tarvitaan siihenkin ruueja. Ruueja tarvitsee aina. Aina tarvitaan ruueja. Ruueja ei ole ikinä liikkaa. Mutta joo, nyt on tosiaan Squallille uusi ase. You can blade. Ja hetkinen, olikos meillä joku Weapon on Mars? Muistaakseni se oli tässä. Joo, se on ton näköinen siis. Sitten taistelussa jossain vaiheessa päästään näkemään. Mutta ihan siistin näköinen, pakko myöntää myöskin. Ja vielä siistimmän näköisiä aseita on tulossa. Oi, saakeli vielä. Sitten tuossa on tuo Maverick. Eiks onkin? Joo, Maverick. Sitten jos haluaisi päivitellä, niin tuossa olisi... mikä on? Guns! No mutta joo, ihastellaan aseita sitten joskus myöhemmin uudestaan lisää. Ja mitäs nyt seuraavana tehdään, niin... paljonko makso Magic Scroll? 5000 giliä. Ja meillä oli... ei oo perhana tarpeeksi, mutta kyllä silläkin alakuun pääsis jo. No, olkoot. Ei tarvitse. Ei vielä. Mutta tosiaan sitten mennään takaisin sinne Kalpeidiaan ja lähdetään sieltä jatkamaan tarinassa eteenpäin. Joten palataan ihan kohta takaisin ruutuun. No niin, tässäpä oltais. Joo, eikä tässä mitään muuta. Siellä on Junctioni nyt laitettu tyypille valmiiksi. Aikoja sitten oikeastaan jo, mutta kuitenkin täällä on Squallilla pikkasen muutoksia tuli. Ihan vähäsen tosiaan, kerta vesi antaa enempi strengthia ja no niin kuake ultimaattinen HP ja tornado antaa aivan älyttömän määrän magicia. Ja sitten täällä kuistiksella on tuo double, että se niin kuin myöskin dravaa magicia suurimman osa ajasta. Katsotaan, että kaikilla on drava. Ei ole. Well fuck. Ei ollutkaan valmista. Luulin, että oli valmista. Item... Drew... Card?
oikeastaan Magic, koska on scans. Scan on skuolilla, niin Magic, draw card, draw magic item, ja sitten draw magic item, joo. Ja mun findi oli siellä, ja täällä on Encounter None. Ja skuolilla tietysti strength bonus ja strength plus 40%. Jos joku tulee aukoon päätä, niin sillä ei sen jälkeen enää ole sitä päätä. Mutta joo, mennään tosiaan juna-asemalle. Just train! Ja tarkoituksenahan oli tosiaan suunnata pääkaupunkiin Delim Cityin. Ja me saatiin lisää fyffejä! Jotain persistä. Mikä? Mä en jaksa tää sotaa kaikki, tai ihan persistä, persistä. Joo, mutta tosiaan. 3 000 sopivasti annettiin meille giliä. Ja tähän maksaa 3 000 tää lippu Deling City, joten get on. Get on, baby, get on. Bum, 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 bum. Ja Deling City, oh my goodness, herran aika, se on hieno paikka, ei jaksa ottaa mennä äkkiä. Ja siis mitä? Ah, Squall on oppinut jotakin, se menee heti avaamaan tuo oven, koska selfie. Jep, ovi auki. Ja jostain ihmeen syystä tämä skenaario ei lähde jatkumaan, vaikka mä juttelisin näille molemmille koko päivän! Joka päivä, joo. Mutta minun pitää itse asiassa yrittää mennä ulos täältä junasta, että porukka tulee niinku sisälle. What the heck? It's strange. Ovi on jo auki! Ui, että kiitos! Joo. Sinne vaan. Niin. Juna lähtee seuraavana Deling City, next Deling City, the next stop Deling City. Train departing. Siis tää on ainut juna, joka menee Delingiin. No siis, wow, ei mene kyllä kovin hyvin sitten, jos tää on niinku ainut juna, jolla pääsee Delingiin. Entä ne, jotka tulee tuolta hemmetin kaukaa toisilta mantereilta? I mean, come on. Onko tämä ehkä kohtalo? Kohtalo. No, mikäs sillä oli mielessä? Mitä me teemme hänen kanssa? No, tämän tehtävän loppu, mikä meille on annettu. Eikä sinä mitään muuta tarvitse huolehtia. Ei kuistis. Irvinen, pitäisikö sinun mennä katsomaan, mitä hän tekee? En minä mikään lapsenlikkaalle. Tehkö mitä haluaa minun puolesta, saakeli länkkäri. Pitäisikö sinun mennä katsomaan selfietä? No vielä vähemmän haluan mennä selfietä katsoa. Ilmin tulee katsoa sinua. Hei! Irvinen meni tuonne. Pitäisikö sinun mennä katsomaan, mitä se teki? Kaikki on sitä mieltä, että mun pitää mennä vahtiin, että mitä Irvine ja selfie tekee. Mua ei vois vähempää kiinnostaa, mitä se tekee selfien kanssa, mutta... Fine. Mennään katsomaan. Mitä te teette? Oh my darling, my darling, oh my darling, selfie. Onko tämä kohtalo? Onneko me ikuisesti yhdessä? Joo! I only wanna be with you. Mitä hittoa? Ei! Pardon me, sir. Howdy, cowboy. Okei, vaikka semmonen pyssyhekki. Selfie, no. Whatever, ei kiinnosta. Minun rintaa pakottaa. Mitä tämä on? Toivottavasti sydäri. Joo. Joo, nimenomaan. Jakkaa, kun pyörittää. Hyvä. Mä edit sä asut ikkunasta, kun sä pyöryt. Hui kauhia. Joo, hui kauhia. Ja sinä? Mitä helkkari? Rino, I'm a baby darling! Oh yes, come to papa. Irvinen, nyt lopeta tuo! Tuo ei ole hauskaa, sinun pitää käyttäytyä kunnolla! Mutta et ymmärrä minua. I cannot hold it. Tarkkaampujat ovat yksinäisiä sosiaaluun tätä. Oh, se hetki, kun me painamme liipasinta ja puff!
sitä ei kukaan muu voi ymmärtää, sitä kukaan muu ei voi tuntea. Ne paineet, se hetken tunne. Mikä me kohtamme yksin, se on niin dramaattista. Se ei ole helppoa. Sinulla ei taida olla kaikki kotona, en tiedä. Siisti hahmo kuitenkin omalla tavallaan. Tehkää minulle. Antakaa minun olla rauhassa. Minun pitää olla rauhassa. Ja... Oksatteko mitä meinaa, baby? Okei. Saakeli mikä äijä! Joo. Juna melkein meni pois raiteilta, mutta ei mitään. En tiedä mistä tuo tuli. Joo, ei se mitään. Kaikki me on hyvin, vaikka vähän sen damagea otettiinkin, joo. Sel, nyt loppuu tuo riehuminen. Melkein mentiin ja suistuttiin raiteilta tämän junan kanssa. Loppuu se huitominen. Yeah, baby. On sen. Jep, ja tervetuloa tosiaan uuteen kaupunkiin. Jossa ollaan aikaisemmin kylläkin vierailtu, mutta ei Squallin ryhmän kanssa. Nimittäin, äkkiä pois, kun sitä jäätyilee nyt jostain syystä, niin tää kuvakulma on näköjään liikaa. Kyllä, Kalbadia, Trench Station, ei pistetä paussia. Ja tosiaan, Delling City Station Yard ja Delling City, mahtava paikka. Upeaa musiikkia soi koko ajan taustalla ja oikein hienon näköinen, täällä tulee vietettyä aikaa, ihan mielellään. God on halunnut pitkän aikaa palata takaisin peliin. Monesta eri syystä. Mitä pomo? Meidän pitää mennä Graveen. Sinne pääkonttoriin. Mikä mansion siis, mikä... No, sinne kartanoon. Caraway Cartanoon. Let's do this. Ja mä vähän veikkaan, että se ei ole niin helppoa, miltä se voi näyttää, mutta voihan me yrittää. Sinne pääsee suht helposti, no täällä voi jos haluaa niin jäädä pörräämään ees taas. Mutta mä ajattelin, että mä jään tähän odottamaan, että tulee bussi hakemaan meidät. Odotan, että bussi tulee juttelista minulle. Aloitko sillä bussilla mansioni? Joo. Hyvää matkaa, sir. Thank you, baby. Press X to get off. No niin, pressataan X to get off. Painetaan X, niin tullaan tänne ja... Tännehän meidän pitikin tulla. No niin, tulkaahan sieltä. Yeah. Hyvää päivää. Meillä on tapaaminen... Kentrali Caravan. Mansioni, mutta... Sinne nyt ei... Sais vielä mennä, koska... No, sinne tyvässä tuosta vaan kävelemään niin kuin kutsu. Mutta meillä... Meillä on kutsu, meidän pitää mennä sinne. Niin, meillä on kutsu, me ei saa jää mennä. Niin, kyllä, mutta tiedän. Se on se, teillä on kutsu. Ai niin, se on, että te olette se, joo, just se. Mutta siis meidän pitää testata teidän skilleen täällä. Teidän tuossa, kun te pääsette sisään. Mitä? Mitä? Jotain helkkari minitehtävääkö nyt? Come on, really now? Niin. Ei kai nyt oikeasti. Kyllä meidän pitää tällä tehdä. Meillä on annettu tämmöset säännöt, muuten ette pääse. Minkälaisia skillejä täältä testata, taistella, mitä kertokaa, niin pistetään homma käyntiin. Teidän pitää mennä Tomb of Tenon Kingiin. Aivan, se tulee tämä osa. Tästä niinku pohjassa. Head north, young man. Joo, sinne justiinsa. Ja siis jonkun helekkari tuntemattoman kunkuu hautaan pitää mennä hakemaan mitä? Siellä on yksi oppilas suunnittanut sen kortin, sen koodin. Sitten kun sä annat sen koodin mulle, niin tuu päästä sisälle. Koodinumero pitää käydä hakemassa, että me päästään sisälle. Ihanko oikeesti? Joo, tällä on sanottu, että pitää tehdä... Mä voin mitään ne mun säännöt. Okei, no selvä homma. Joo, tarvittiks te apua ehkä tänne pois pääsemiseen jotain? Haluttiks te ostaa jotain vinkkejä tiedäksää, että sä jotain hommaa kiipuu seestä? No niin... eikä tässä nyt mitään suurimmin tarvitse. Caraway Guard, elikkä joo, sehän nyt voisi tässä valita, että... selekti.
No, Selectistä pystyy kahtomaan karttaa siellä Tumbufti Unknown Kingissä, josta mulle kaveri kertoi, että älä herra jestas mene katsomaan karttaa. Koska kartan katsominen liian monesti, niin vähentää seedrankia. Ja minä en itse asiassa tätä edes tiennyt. Joten kiitos Tatsulle tästä. Tietää olla kahtamatta karttaa. Ja tommonen kartta tosiaan. Ja se on mielenkiintoinen meistä. Mennään kahtoo, että mikä se on. Joo, ja siis... Haluatko sä ostaa multa niinku vinkin, että miten sä pääsee, tai suoraan niinku sen paikan, missä se on, se koodi tai... Ei kai tässä mitään tarvii, mutta sä voisit auttaa meidät pois kaupungista, niin päästään suoraan eteenpäin. Okei, no niin, no sitten onnea matkaan. Toivottavasti pääsette hengissä sieltä pois. Hengissä sieltä pois, no joo. Mutta tosiaan... Joo, mielenkiintoinen. Eikö sä mennytkään tuolta? Okei, mennään täältä kautta varmaankin. Eiku, mistä? Täältä? Mistä täältä? Täältäkään? Ei. Miksi tää nyt ei lataa yhtä aluetta? Oliko se tää alue sitten? Tämä alue se oli kait. Eiks ollutkin? Nope. Miksi et sä halunnut mennä täältä? Squall. Täältä pitää mennä ulos. Miksi et sä menee ulos? No niin, kiitos! Thank you. Ja vai että skillejä testataan, pitää joku helekkari koodikäyvä numerosarja hakemassa, että me päästään ensinnäkin juttelemaan sille kenraalille tuonne sen mansioniin sinne, mikä se nyt on? Caraway, eikö se oli? Oliko se Caraway? No, sinne kenraalin kuitenkin sinne mansioniin. Ja pohjoiseen, North East? No, meillä on kuitenkin Nova Encounters käytössä, niin me voidaan suoraan lähteä tuonne juoksemaan, koska se Tomb of the Unknown King on suoraan edessä. Tuolla se näkyy. Joo, eikö siinä. Ja täällä on muutakin tekemistä kuin pelkästään se koodin hakeminen. Täällä voisi, jos haluaa niin jää, ja muistaakseni jopa protektia dravaamaan vihollisilta. Semmoisilta random taisteluista. Ja olikos... Mitähän muuta täällä oli dravattavaa? No, minä en nyt kuitenkaan rupea mitään taikoja dravaamaan ainakaan random vihollisilta. Mutta tota niin, niin. Joo. Onko kaikki okei? Okay? Mulla! Karku! Mene! Float! No, juoskaapa te karku. Me otetaan tältä draft pointti ensin. Protect found! Okei, okay, no voihan sitä tuostakin dravata muutaman protectin. Montako tulee... Yksi! No well, thank you. Parempi kuin ei yhtä. Ja joo, mennään käymään Tomb of the Unknown Kingin täällä... Dungeonissa, mikä onkaan ensi kerralla Final Fantasy 8 pelaamisessa. Joo, pistetään tämmönen pieni cliffhangeri, koska mä veikkaan, että tuolla menee suurin piirtein yksi episodi. Ihan varmasti, siellä nimittäin tekeminen ei lopu, ja jos meinaa, että ei katso yhtään karttaakaan, niin herran jestä, siellä saattaa mennä sitä aikaa. Mutta katsotaan sitten, kuinka paljon sitä aikaa menee tosiaan ensi kerralla, joten joo, eikä siinä tältä erää romu kittää kuittaa. Kiitoksia oikein paljon seurastanne. Over and out.